No niin, heippa taas ja tervetuloa liikuntavarttiin. Tänään meillä on teemana täällä kuntopiiri ja urheilijoille ollaan suunniteltu tämä harjoitus. Ja ruvetaan heti käymään liikkeitä läpi. Käydään ensin kaikki 10 liikettä nopeasti, että mitä on luvassa, ja sen jälkeen siirrytään harjoitukseen. Ja Jaana voisi näyttää meidän ensimmäisen liikkeen. Eli meillä on tämmöinen kuin punnerus ja jalkojen tepsuttelu. Eli samalla kun teet siellä punnerusta, niin jalat tekee ihan tuommoista pientä liikettä. Näytä vielä toinen. Loistavaa, hyvä. Sitten meillä on toinen liike. Jalkojen saksaus, selin makuulla. Eli nostetaan jalat irti lattiasta, dominaan tuolla ylävartalokin irti lattiasta, ja sieltä lähdet ristiin saksaamaan jalkoja. Ja kevempi versio on, että voit laittaa kädet sinne mattoon kiinni, jos haluat, ja kyynärit laitet sinne. Ja jalat saksaa. Siinä on meidän toinen liike. Kolmas liike on vatsan alta potku. Eli lähdetään tuommoisesta possuasennosta, missä olet vähän niin kuin konttausasennossa, mutta sulla on polvet irti lattiasta. Ja sieltä lähtee jalka potkaisee vatsalta ristiin ja ristikkäinen käsi nousee ylös. Neljäs liike on sitten selkäliike ja se tehdään tuolla päin makuulla, nostetaan jalat ja kädet irti lattiasta ja sieltä ristikkäiset raajat lähtee kurottaa selän takana ristiin. Ja koko tämän liikkeen ajan pidetään jalat ja kädet irti lattiasta. Hyvä. No sitten meidän viides liike on tuommoisella käsipainolla tai mitä sulta löytyykään sieltä kotoa, vaikkapa kahvakuula, niin diagonaalinen nosto. Otat semmoisen lantionlevyisen haara-asennon sieltä ja lähtee viemään se käsipaino tänne polven ulkopuolelle ja läheltä vartaloa nostetaan ristiin ylös. Näytä Jaana vielä toinen. Ja nyt me tehdään tässä viidennessä liikkeessä vaan tämä yksi puoli, koska meillä tulee sitten toinen liike, seiskan liike tulee sitten sille toiselle puolelle. Eli keskitytään aina yhteen puoleen kerrallaan. Kuudes liike on sitten polvennostojuoksu. Polvet ylös saakka. Yes. Ja kaksi vaihtoehtoa. Tuossa Tomi näytti vähän raskaamman versio ja sitten Jaana näytti pikkusen kevyempänä. No sitten meillä on seitsemäs liike, on taas tuo diagonaalinen nosto, ja nyt se tulee sinne toiselle puolelle, jos näytät sieltä sen yhden. Yes, hyvä. Kahdeksas liike on kylkilankku, ja sinne otetaan vielä kierto mukaan, eli tuu tuonne kylkilankkuasentoon, laitat kyynärtaipeen lattiaan kiinni, ja sieltä lähdetään kiertämään sitä päällimmäistä kättä kainalo alle ja ylös. Ja katse seuraa liikkuvaa kättä koko ajan. Ja kevempi versio tässä on se, että laitetaan se alempi polvi lattiaan. Lantio ylös, mutta polvi on lattiassa. Jes, hyvä. Yhdeksäs liike on ojentajapunnerus. Ja nyt me tehdään ojentajapunnerus polvet lattiassa. Ja kädet tulee ihan kylkiä pitkiltä kylkien vierestä. Kyynärpäät menee taakse. Oot tarkkana tässä näiden käsien kanssa, että sulla on oikeasti kapea asento käsissä. Ja kun punnerrat alas, niin kyynärpäät osoittaa tuonne taaksepäin. Hyvä. Ja kymmenes liike, Tomi näyttää täältä se viimeinen, on taas kylkilankku. Ja nyt me tehdään sinne toiselle puolelle ja sinne kans kierto. Yes. Hyvä. Eli 10 liikettä. Ja nyt meidän kuntopiirissä tehdään 45 sekuntia aina töitä ja sen jälkeen on 15 sekunnin tauko, jolloin vaihdetaan myös siihen toiseen liikkeeseen. Eli tässä menee semmoinen 10 minuuttia, kun sä teet yhden kierroksen. Sen jälkeen voit pitää siellä semmoisen minuutin pari taukoa ja toistaa taas sen kierroksen uudestaan. Ja voit tehdä vaikka 2 tai 3 kierrosta, niin saat hyvän kuntopiiritreeni aikaiseksi. Mutta jotta tämä ei mene ihan lätinäksi, niin me aloitetaan jumppaamaan ja onko meillä treenaajat valmiina? Kyllä, hekin ainakin sen verran valmiina. Lämmittely on suoritettu. Kyllä. Mulla on tässä helpoja osuus, kun mä saan vaan katsoa kelloa ja kannustaa teitä. Hyvä ja kannusta kans. Kyllä. Okei, mutta jos olet valmiina siellä kotona ja jos täällä Tomi ja Jaana on valmiina, niin aloitetaan meidän ensimmäisestä liikkeestä. Mä laitan kellon käyntiin ja punnerus ja tepsuttelu lähtee nyt.
Ja nyt tosiaan, kun meillä on 45 sekuntia tässä aikaa, niin ei ole mikään kiire. Vaikka tekisit vain 12 niitä punneruksia, kunhan on hyviä, niin se on riittävä määrä. Opettaja, tosi hyvin menee. Saako hengittää? Saa hengittää. Hyvä, kiitos. Saako hengitys. 15 sekuntia vielä. Pidä paketti kasassa. Ja viimeiset 5, 4, 3, 2 ja tauko. Vatsasaksaus. Kääntykää sinne selin makuulle, kohta lähtään. Sä ei kerkiäkään. Ja 5, 4, 3, 2 ja lähtee. Jalat saksaa. Ja molemmat täällä tekee tätä raskaampaa versiota, missä ylävartalo on irti lattiasta, kädet on tonne jalkoja kohti, mutta siellä kotona jos jumpaat ja tuntuu liian raskalta, niin voit laittaa ne kyynärpäät tai kyynärtarpeet sinne lattiaan. Ja vatsa tiukkana, kyllä. Hengitä. Sä jo pysyt juttelenkin samaan. No totta kai. Eikö sä pysty? Ei ole. Sen takia me otettiin sinut tähän, että me jutellaan samaan. Ja vielä 5 sekuntia, 4, 3, 2, 1 ja hyvä. Okei, sitten meillä oli se vatsaalta potku. Possuasennosta lähtää, eli melkein niin kuin konttausasennossa, mutta polvet irti lattiasta. 5 sekuntia lähtöön. Ja 3, 2, 1. Ristikkäinen raja vatsaalta ja ristikkäinen käsi nousee ylös. Ja toiselle puolelle. Loistavaa. Pitikö tosiaankin seurata katsella kättä? Kyllä, eli avaat aina sinne. Ja kahta variaatiota tässä tehdään, eli tuossa Tomilla jalka on lattiassa kiinni ja Jaana nostaa reilusti tuonne ylös. 10 sekuntia. Montako kerkeät tehdä? Ja 3, 2. Ei mennyt kilpailuksi, 1, ei. Hyvä tauko. Ja paketti pysyi kasaan. Sitten on selkäliike. Paketti on monenmoinen. 5 sekuntia lähtöön, eli selin makuulle. Ja jalat, kädet irti lattiasta lähtee nyt. Ristikosketus selän takana. Tähtäät sinne. Niin, että saisit kosketettua kädellä jalkaa, mutta jos et yllä, jos ei liikkuvuus anna myöten, niin sitten mielikuvaa harjoitteluna kuvittelet, että se osuu sinne jalkaan. Ja koko ajan jalat, kädet irti lattiasta. Koko liikkeajan. Pyri nostamaan myös etureisiä irti sieltä lattiasta. Hengitäksä, Tomi? Kyllä, puuskuta. Mä tahtoin, tuota sun sykettä. Niin tosiaan, te voitte seurata siellä Tomin sykettä nyt koko ajan. Joo, hyvin näyttää nousevan syke. Viimeiset 5, 4, 3, 2, 1 ja tauko. No niin, seuraavaan me tarvitaan sitten sen jonkinlainen käsipaino. Siellä voi olla se kahvakuula tai puntti tai jos ei ole semmoisia, niin sitten ota se juomapullo, joka on täytetty V:llä. Ja diagonaalinen nosto lähtee nyt. Polven ulkosyrjästä ylös. Anna mennä. Koko ajan sama puoli. Ja se käsipaino menee tosi läheltä vartaloa ja ylös saakka. Ja kun viet alas, niin kyykisty. Yritä päästä sinne niin, että sun polvikulma on 90 astetta, kun meet alas. Saako vatsa olla tiukkana? Saa olla tiukka. Hyvä. Onko tämä malli katsoa sun? Polvet ja varpaat samaan suuntaan, kun meet alas. Ja 5 viimeistä sekuntia lähtee nyt. Loistavaa, hyvä. Sen jälkeen meillä on polvennostojuoksu. Käsipaino pois. 5 sekuntia, niin ylös kuin saatte. Oletteko valmiita? Jep. Ja 3, 2, 1, anna mennä. Ylös, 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 ylös. Vielä korkeammalle.
Sitä tuntuu, että se on helpoinen. Huuella, että miten pitää tehdä. Hyvin nousee polvi. Ja puolet mennyt. Anna mennä. Jaa. Miksi tää tuli punainen tuohon syliin? Mahtavaa. 15 sekuntia. Hyvällä alueella. Sä oot käyttänyt kaikki alueet. Oli heriää sinistä ja punaista. 10 sekuntia. Vielä ylemmäs. Nopee. Ja 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Onneko vakuntasi. Hieno. Okei, taas käsipaino. Ja nyt me tehdään se diagonaalinen nosto toiselle puolelle. 5 sekuntia lähtöön. Miltäs tuntuu jumppaa? Hyvä. Henki kuluu. Hyvä. Ja anna mennä. Sieltä lähtee läheltä vartaloa ja ylös saakka. Muista polvikulma. Peppu alas, kun kyykistyt. Ja hyvää ryhti. Ja vatsa tiukkana ylös. Oikein veän napaa sisään, kun työnnetään. Kuulukohan tää puuskutusta? Mutta tää ei mikään feikki. Tää on totisinta totta. 15 sekuntia nyt oikein. Viimeisen päälle hyvät kyykistyt. Täällä ennätään kyllä kunnon. Hyvä Tomi, hyvä Jaana. 5 sekuntia. Kerjäs vähän aikaa. 2 kerkeä tehdä. Ja viimeinen. Loistavaa, hyvä. Kylkilankku, päästään sinne matolle. Ai hyvä asento sinne. Kyynärpään suoraan hartia alapuolella ja kannattelet lantiota ylös. Kevempi versio siitä, kun me koukistetaan se alempi polvilattia, jos haluat tehdä kevennetyn version. Ja lähtee nyt. Ota kiertomatkaa, eli se päällimmäinen käsi kiertää auki. Just, ja katse seuraa kättä. Ja ihan reilusti saat vie sinne kainalo alle ja reilusti ylös, niin tulee pitkä kierto. Sä voit tuli laskea sen päällimmäisen jalan sinne lattia sinne. Vai? Että joo, rauhallinen kierto. Niin, että paketti pysyy kasassa. 10 sekuntia vielä. Ja viimeiset 3, 2, 1. Loistavaa, hyvä. Punnerruksia välissä, ojentaja punnerrus. Ja nyt polvet saa olla siellä matossa kiinni. Kapea käsien asento. Ja kun lähdet punnertaan, niin kyynärpäät kylkiä hipoen taakse. Ja saa mennä. Eikö niin, että kainalo kiinni ja lopuksi päästään hiki pois? Juuri näin. Juu, ja kerätään. Pää on suoraan siellä selkärangan jatkeena. Katse voi olla sinne lattiaa kohti. Selkä kuin pöydän kanssa. Ja puolet mennyt. Kyynärpäät taaksepäin, purista sinne kylkiin kiinni. 10 sekuntia vielä jäljellä nyt. Toiseksi viimeinen liikemenos. Ja 5, 4, 3, 2, 1. Loistavaa. Hei, sitten vielä kerran kylkilankku ja kierto ja nyt tee sille toiselle puolelle. Eikä ole hiki. Kyllä mulla hiki on. Näetään sä nyt mun paijaa, että sä olet itse. En mä joutanut kahtelemaan. Ja 3, 2, 1. Lähtee. Viimeinen liike. No siinä taas jumppakaveri, ei kato ole. Tomi, sä voit laskea sen päällimmäisen jalan lattia. Sinne. Ja lantio ylhäällä. Noin. Onko mä jotenkin vanha sulle vai mitä? Liian kovaa kuntoa ainakin, kun menee itse tuntoja. Ja pitkä kierto kainalo alle ja ylös. Viimeiset 10 sekuntia. Te parhaimmat kylkikierrot ikinä. Kato nyt Tomi mua. 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Loistavaa. Hyvä. Jos teit siellä kotona, niin nyt pidä sitten se huilitauko, hörppää vettä ja sitten toistat tämä sama kuntopiiri, vaikka sen toisen tai kolmannenkin kerran. Joo, me ruvetaan jatkaan tästä. Sitä kolmikerrasta asti 2 vuotta. Kahdella. Niin.
Mutta urheilijat kova. Kyllä, ehdottomasti. Loppuu. Sitten jonkunlainen loppuverryttely, venyttelyt sinne perään. Ja loistava. Ehkä suihkun kautta jälleen. Kyllä. Ehkä. Kiitoksia. Hei, huomenna muuten onkin sitten perheelle tarkoitettu Kalle Kuutin jumppatuokio. Ja tuota niin... Joo. Elikkä Kalle sanoi justiin tässä, että se kaikista hurjin, kamalin, pahankurisin nalle mukaan. Ei tarvi olla hylje, saa olla mikä vaan. Niin sitten katsotaan, että mitä tehdään. Se on aikamoinen seikkailu huomenna. Kiitoksia. Kiitos. Heippa.